Tämä lentokonemoottoreilla varustettu kerrostalo halkoo merta parhaimmillaan noin 60 kilometrin tuntivauhtia. Matka Helsingistä Travemündeen vie 22 tuntia. Tämän Itämeren keisarinnan tärkeät mitat ovat suurin pituus 212 metriä ja leveys 25 metriä. Satamassa maailman suurin matkustaja-autolautta viipyy huoltopäiviä lukuun ottamatta vain 2 tuntia. Tänä aikana alukseen lastataan yhden edestakaisen matkan tarpeisto, 1000 kiloa muonaa ja 200 laatikkoa alkoholijuomia. Alukseen pumpataan 600 tonnia polttoainetta ja 250 tonnia vettä. Pidä kiinni perästä molemmilla strengillä ja perävajilla. Okei, pidetään. Hiljaa peräänpäin, reilu 10 metriä. 10 metriä perään. Anna hiljaislakkia perästä, mennään niin, että perä pysyy sisällä kaijassa koko ajan. Samaan aikaan alkaa hulina lähtöselvityksessä. Matkustajat haluavat siirtyä laivaan. Jo ennen kuin alus on kunnolla kiinnitetty, järjestäytyvät nämä 150 siivoojaa ryntäämään aluksen uumeniin. Jätti siivotaan 1,5 tunnin aikana katosta lattiaan. Siivouksesta huolehtii siivousyhtiö. Siivottavia hyttejä on 525 ja pedattavia vuoteita yhteensä 1500. Hytissä tyhjennetään roskakorit, tuhkakupit, samoin vessasta tyhjennetään roskakori ja kaikki pullot heitetään roskiin, tarkistetaan jääkaappi. Mä petän ainoastaan, mä en ehdi mitään muuta. Se on aika monimutkainen, ei ihan sama systeemi kuin normaali sänky, mutta se on semmoinen nopeutettu systeemi. Sen vessat, pyyhin peilit ja siis vessan lattiat ja ne altaat ja tämän pytyn ja sitten pyyhin pölyt näiden hyttien seinistä ja tahrat, jos siellä on. Kuulu takana nyt johonkin, tuo on niin tukoiset, että mä joudun kiertämään ulkokautta, niin pääsit tsekkaukseen. No kaikki Massa ja Ferguson seisoo tuossa keskellä aulaa. Ja portaat ylös oikealle. Portaat ylös oikealle. Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat. Merikapteeni Carl Sviberg miestöinen toivottavat teidät tervetulleiksi GTS Finjetille matkalla Helsinki Travemünde, jonne saavumme huomenna kello 16 paikallista aikaa. Toivotamme teille viihtyisää matkaa. Guten Abend, meine Damen und Herren. Finland der Kapitän der Finjet, Carl Sviberg mit der Besatzung. Heißen Sie Helsinki. Hyvät naiset ja herrat, päivällinen tarjoillaan ruokasalissa kello 19. Toivotamme teille hyvää ruokahalua. Meine Damen und Herren, das Abendessen wird im Speisesaal 19 Uhr serviert. Wir wünschen Ihnen einen guten Appetit. Finjetissä on miehistöä 140. He edustavat 30 eri ammattia. Me tapasimme 4 ammattikunnan luottamushenkilöt. Maija-Riitta Kiuru, 31-vuotias kylmäkkö, on keittiöpuolen luottamusmies. Merellä 4 vuotta.
työpäivä käsittää suunnilleen keskimäärin 11 tuntia. Mutta alkuaikoina oli semmoisia työpäiviä, että suurin osa teki ympäripyöreitä, mutta siitä on nyt päästy pois rantakeittiön ja kaikkien muiden esivalmistuskeittiöiden avulla. Tom Hurtta on 34-vuotias pursimies ja kansipuolen luottamusmies. Merellä 17 vuotta. Minun työaika alkaa aamulla 8 ja illalla loppuu laivan lähdettyä satamasta 8-9 asti. Ja kansimiesten työhön kuuluu vahtityö. Vahtityön lisäksi huoltotyötä. Kaiken näköistä. Pirpana Mäkinen, runsaat 2 vuotta seilannut 23-vuotias talousapulainen. Pirpana huolehtii miehistön hyttien ja saunojen siisteydestä. Mä siivon tuolla päällystössä ja sitten 7 kannella kokkien ja muutaman muun taloushenkilökunnan hyttejä. Ja se nyt on joka päivä suurin piirtein samanlaista se työ. Sitten kun ihmiset lähtee lomalle, silloin täytyy vaihtaa lakanat ja pyyheliinat. Ja siinä nyt ei mitään erikoisempaa, ihan normaali hytin siivous. No tänään mä oon lähdössä lomalle ja tavarat on sikin soki ja mun hyttikaveri on samoin lähdössä ja kauhea kiire niin kuin joka kerta. Se on se 2 viikon lomajakso edessä. Hemmo Limnell on merisähkömies. Hän on 31-vuotias konepuolen luottamusmies. Merellä 12 vuotta. Aamulla kokoonnutaan tehtävän jakoon noin 8 maissa tänne kontrollihuoneeseen. Käydään läpi vikalistat ja molemmat sähkömiehet jakaantuvat pitkin laivaa omille tehtävilleen. Tehtäväkenttään kuuluu sähkölaitteiden kunnossapito, huolto ja jonkin verran uusia asennuksia. Tuulettajat, laivan hissit, sähköpäätaulu, eri sähkömoottorit ovat tehtäväkenttämme. Samoin myöskin tämä palohälytyslaitteisto, josta äsken saimme vikahälytyksen täältä C-osastolta lenkki M8 antoi hälytyksen, joka välittömästi tarkastettiin ja todettiin, että oli väärä hälytys. Sähkömiehet päivystävät vuoroöinä, niin sanottuna stampaina, jos jotain vikoja ilmenee. Sähkömies Limnelle, ole hyvä, jouta yhteys neuvontaan. Menen tuonne kaupunkiin. Kankas. Tässä edessä näemme tämän taulun, mikä ilmoittaa meidän aluksemme suunnan, mikä on tällä hetkellä 39,5 astetta. Ja tässä edessämme näemme erään vieraan aluksen, tai tämä tietokone kertoo siitä tiedot, siis se alus ajaa suuntaan 41,9 astetta ja sen nopeus on tällä hetkellä 14,7 solmua. Ja sitten tästä meistä siihen aluksen suuntima on 36,9 astetta ja etäisyys 8,9 mailia. Ja sitten sen lähin sivuuttamisetäisyys tulee olemaan 0,1 mailia ja se tulee tapahtumaan 35,1 minuutin päästä. Hallå, Kiel Radio, här Finjet.
Hallo, Kiel Radio, Kiel Radio, Kiel Radio, hier ruft Finjet, Finjet. Jetzt, hier ist Kiel Radio. Ja, schönen guten Tag. Guten Tag. Ich habe gehört, Sie haben was für Finn Hansa. Ja. Ja, können Sie mir sagen, was das ist? Informaatio. En ole ennen. Te soitatte numero 9 vaan. Mutta onko se matkustajahytti vai henkilökunnan hytti? Joo, numero 9. Että siellä on meidän keskuksemme. Joo, olkaa hyvä. Hyvät naiset ja herrat. Saavumme puolen tunnin kuluttua Travemündeen. Kapteeni Carl Svedberg miehistöineen toivoo, että matkanne on ollut miellyttävä. Pyydämme teitä myös siirtymään kellonne tunnin taaksepäin Keski-Euroopan aikaan. Kiitos seurasta ja tervetuloa uudelleen Hansa-tielle. Meine Damen und Herren, in einer halben Stunde laufen wir in Travemünde ein. Kapitän Carl Svedberg mit seiner Besatzung hofft, dass Sie eine angenehme Reise hatten. Sie werden auch gebeten, die Uhr eine Stunde auf mitteleuropäische Zeit zurückzustellen. Herzlichen Dank und auf Wiedersehen auf dem Hansa-Weg. Hyvät naiset ja herrat, bussi Hampuriin lähtee aivan laivan vierestä. Meine Damen und Herren, der Bus nach Hamburg fährt direkt vom Schiff ab. Achtung, siivoojat laivaan, siivottavia hyttejä 525, perättäviä vuoteita 1500. Aikaa 1,5 tuntia, aika alkaa nyt.